Näin Jukureiden ja Hokin välinen kamppailu täällä Kalevankankaalla on päättynyt kotijoukkueen 5-1. Voitto on Petri Mattila, Hokki, ja Jarno Pikkarainen, Jukurit, on tässä haastattelussa. Vierasjoukkojen valmentajan mietteillä aloitetaan. Minkälaista ajatukset tuosta kamppailusta? No, Jukureille tietysti onnittelut. Vakuuttava esitys heiltä. Antoi hyvä opitunnin meille siitä, että mitkä asiat ratkaisee silloin, kun voitosta tapellaan, ja tänään ei itse pystytty niissä kampoihin laittaa, ja sanotaan, että valmistautumisen suhteenkin varmaan virheitä tehtiin, ja niistä tietysti valmentajanakin sitten vastuuta pitää vähän kantaa, ja huomenna Kouvolaa ja uusi taistelu ja laadukas nippu siellä vastassa, niin matka jatkuu. Voitko tarkentaa tuohon ottelun valmistautumiseen ja siihen liittyviä asioita, että missä asioissa siellä pitää nyt sitten parannusta tehdä? No, valmentajan tietysti pitää pystyä samaan joukkueensa vähän parempaan vireystilaan kuin tänään oli, ja tuo ei riitä meille kellekään, ja huomenna yritetään uudestaan. Ja ne asiat sitten, missä Jukurit oli teitä parempia, niin oliko se sitten tuo vahva erikoistilanne pelaaminen hyökkäyspää, vai missä asioissa Jukurit sitten oli tänään sinun mielestäsi 5-1 lukemien veroinen? No, kyllä se oli ihan koko pelissä, että niitä on niin monta pientä asiaa siellä pelin sisällä, että kaikki kunnia heille ja erittäin, erittäin hyvä opetus meille. Löytyykö Hokin joukkueesta tai tekemisestä positiivisia asioita? No, ajoissa oltiin paikalla ja linja-auto on kunnossa, että päästään huomenna Kouvolaan, niin siitä on hyvä jatkaa matka. Siinä positiiviset asiat. Pike, nyt vahva 5-1 voitto. Ja tiliä alkoi tulemaan sitten pelaajille tuossa maaliedusta pelaamisessa. Nyt lähti jonkinnäköinen ketsuppipullo auki. Minkälaiset mietteet sinulla tuosta äskeisestä ottelusta? No, hyvät ja tyytyväiset mietteet tietenkin päällimmäisenä. Missään nimessä helpolla ei päästy, että tulos on tuossa, mutta vastustaja pisti reilusti kampoihin ja oli pelaava joukkue ja kamppaili ja jouduttiin oikeasti tekemään työtä. Oli hyvä kiekkopeli niin meille kuin yleisöllekin, ja kuitenkin täytyy kehua noita omia, että kyllä pelattiin hyvin. Toinen erä siinä oli omat hetkemme, että oltiin vähän vaikeuksissa, mutta kokonaisuutena voidaan olla erittäin tyytyväisiä, että oltiin kärsivällisiä ja oltiin aktiivisia ja oltiin nälkäisiä ja hyvä tulos. Siinä oli vaiheittain oli sellaisia tilanteita muutama kerran, että vähän vaikutti sillä tavalla, että oliko kotijoukkue hermostunut vai oliko väsyneitä tai muuta, mutta että esimerkiksi siinä pari jäähyäkin tuli sellaista, että vähän niin kuin tilanteen, jotenkin sellaista, olisiko ollut ylipelaamista tai mistä sitten tuli Taipaluksen poikkarit ja tällaiset näin, niin miten itse näet tuon tilanteen? Tai nuo tuommoiset tilanteet, missä sitten ne vaikeudet tuli? No, meillä oli kova latinkin tänään ja ehkä siinä jokunen tilanne meni ylikin, mutta se, missä meillä oli ongelmia, niin Hokin kiekollisen pelin kanssa hetkittä, että pelattiin vähän itsemme ohi ja mentiin siihen miinaan ja meillä niin kuin kolme pelaajaa pelasi liian syvälle ja jäi keskusta auki ja sitä kautta niin tuli muutama ylivoimahyökkäys omiin ja tavallaan se rytmi hävisi siitä, mutta saatiin paikattua ja sitten kun päästiin siihen rytmiin, niin sitten pelattiin kyllä kolmas erä erittäin viisaasti ja nöyrästi ja kärsivällisesti. Hokki sai toisessa erässä maalinsa ja heti perään tuli parikin semmoista tilannetta, että nopea pelinkääntö tuonne pakkien selustaan siniviivalle ja siitä läpi ajo. Maali tuli semmoisesta ja sitten siinä oli pari aikaisempaa. Siellä varmaan sitten tuonkin asian kiinnitettiin sitten huomiota, kun kolmessa noita ei enää tullut. No, totta kai ne on yksittäisiä tilanteita, mutta hyvä asia kuitenkin, että tavallaan se ei heilauttanut meitä se huono vaihe siinä ja pystyttiin niin kuin jatkaa ja parantaa siitä, että se ei millään tavalla kipsannut meitä, eikä, niin se oli niin kuin hyvä asia. Erikoistilanne pelaaminen tänään, sanotaanko vahvinta, ehkä mitä täällä Kalevankankalla tänään nähty tuloksellisesti, oletko tyytyväinen siihen? No, totta kai tehtiin hienoja maaleja ylivoimalla ja oltiin aktiivisia ja aggressiivisia tuossa alivoimalla ja uhrautuvaisia, että molempiin juttuihin voi olla tyytyväinen. Petri sanoi, Hokki matkustaa huomenna Kouvolaan, jatkaa tätä turneita KK:ta vastaan, teille vapaa viikonloppu. Minkälainen, annatko pelaajille sitten ihan viikonlopun vapaaksi vai onko teillä toimintoja? Kyllä tämä on vapaa viikonloppu, tässä on kuitenkin aika kovalla tahdilla menty ja 12 peliä pelattu jo, niin nyt on kaksi päivää ihan täyttä vapaata ja sitten maanantaina taas lähdetään kolmen pelin viikkoa kohti. Maanantaina kolmen pelin viikkoa kohti. Hokille toivotetaan onnea ja menestystä huomenna Kouvolaan. Kiitoksia tästä illasta. Kiitos.